Oikein lupsakkata illan köllykketä täältä auton ratin takkoa valojen parista. Kuulitte aivan oikein, ollaan pitkästä aikaa ihmettelemässä valoja, mutta älkää pidättelekö hengitystä. Ei oo mitään niin radikaalia mullistavaa, että kannattaisi hamehampaissa odottaa, mutta sitäkin tärkeämpää, nimittäin lähivalot. Vaihdettiin tuossa perjantaina Lappalas Mikan kanssa uudet ajovalon polttimot tuonne paikalle, eikä mitkä tahaan polttimot, vaan LED-polttimot. Alakku oli hieman skeptinen, että tommoset D1S-polttimot tuonne projektoriumpiin jonkun näpäättää ledinen, että miten ne mahtaa toimia sieltä. Polttimothan oli tommoset plug-in tyyppiset polttimot, että pallastilta tuleva johto mennään suoraan polttimon kantaan kiinni ja ei muuta kuin poltin tyrketään paikalle ja kovaa ajua. Täytyy sanoa, että Philipsin Extreme polttimota kun on ollut ja Osarmin Nightbreaker laseria on ollut, niin tää oli ihan positiivinen yllätys siinä mielessä, että valoteho kasvoi. Valokuvion leveyteen tuli niinku lisää kirkkautta tänne äärilaittoihin. Varsinkin kaupunkimiljöissä ajaessa, niin tämä alue on minusta erittäin tarkka molemmin puolin, että näkyy tuolta kevyen liikenteen väylältä, mitä ihmisiä on niinku lähestymässä risteysalueita ja suojateitä. Muutenkin sitten tähän etualalle tuli tämmönen hyvä niinku hotspotti. Näkyy kirkkaasti pitkälle, tuossa vähän huonossakin kelissä ajelin niin ilman kaukovaloja. Pelkästään lähivalojen voimalla, voitteko kuvitella? Oli mukava ajo. Värisävy on tämmönen moderni, nykyaikaisten autojen LED-valojen sävy. Varmaan jotta 5500 kelviniä voisi olla likimaan. Oma vanha ajan makku, ehkä vähän turhan vilakan valakonen, mutta se on sitä nykyaikaa. Huolenaiheena ehkä ainoastaan se, että miten nämä pysyy tai pitää oikeastaan tuo umpion sulana huonolla kelillä, mutta se jääpi nähtäväksi sitten kun tullaan sitä alijähtynyttä vettä ja sopivaa märkeä lunta. Umpiot kun on tuommoiset projektoriumpiot, niin täällähän on edelleen tämä tarkka valokuvio. E-häirihe niin sanotusti vastaan tulijoita, vaikka LED-polttimot onkin tuolla paikalla, että ei tarvitse siitä ruveta kenenkään puukkoja terottelemaan ja tulla kostohimona kiusaamaan ja hakkoomaan umpioita kappaleeksi. Hyväksyntöähän näissä ei ollut, mutta sitähän työ ette kysynyt. Mutta sanonpahan nyt varuuksi vaan, että ette pahota sitten mieltänne. Minun mielestä jos on valokuvio hyvää, ei aiheuta tonne ylös tänne kohdalle minkäännäköistä semmoista hajavaloa. Ja ennen kaikkea kun valoteho paranee ja liikenneturvallisuus sitä myöten, niin minä en sitä hyväksyntöä rupea kyselemään polttimoilta. Käyn vähän kahtelemassa tuolla tien päällä vähän miltä se näyttääpi. Laitetaan tuohon loppuun vielä verrokiksi Seeker 405 sumuvalot. Näistä kun on joillakin vähän kokemusta, niin tiedätte pientä vertailua tehdä, minkälainen se on sitten tuo LED-poltin tuolla ajovaloissa. Hypätäänpä lopuksi vielä tonne tien päälle. No niin, sitä oltaisiin täällä tutulla ja turvallisella Karttulan tiellä menossa. Ihmettelemässä näitä auton lähivaloja. Kuten sanoin, niin penkolle tullaan erittäin hyvin nyt tämä leveä ja kirkas lähivalojen keila hyötykäyttöön niin sanotusti. Tuolta erottaa hyvin, jos sieltä joku Harri Hirvi yrittää ängätä tielle tai muuta vastaavaa, vaikka joutuisi ajamaan lähivaloilla. Ja semmonen kantama näille lähivaloille on varmaan joku 150 metriä, minkä näkyy sille omin silmin vielä mukavasti. Ja tuosta jos laitetaan vielä auton omat pitkät päälle, niin Pixenonilla kun on niin sanotusti tuo projektoriumpio toteutettu, niin se nostattaa tuota lähivalojen kuvioon vielä vähän ylöspäin. Niin ei tässä kulkijahan kaipaa minkäännäköisiä lisäpitkiä ennen kaveriksi. Ja nyt on hyvä kun tullaan tuo vastaan tuleva auto, niin katsotaan helottaako sillä kuskilla nuoman valakosena, et häikässöikö ne valot. Ei. Konepellin etureunaan näkyy rajautuvan tuo vastaan tuleva auto, niin tuo valokuvio. Ja tässäkin huomaa hyvin, että kun lunta rupesi sateilemaan vähän sakkeemmin, niin ei tässä pystyisi käyttämään mitään armattomia isoja lisävalotykkejä. Apupitkissä halogeenit, muistaakseni 60 wattiset ja sitten noin ledit tuolla lähivaloissa. On muuten harvinaisen mukava ajo. Ja sitten jos tähän vielä jotain laitetaan kaveriksi, niin tuoltahan nuo Seeker 405 sumuvalot.
huomaa, kun valon määrää lisätään kiinteällä puhelimen asetuksella, niin rupeaa tuosta kohtaa etuala palaamaan vähän puhki, vaikka todellisuudessa se ei häikäse. Mutta ennen kaikkea nämä sisäkurvit. Nämä valastuu nyt mukavasti, vaikka ei olekaan lisävaloa edes käytössä. Seeker 405 sumuvalot. LED-polttimot tuolla ajovaloissa. Ne D1S-kannalla olevat. Ja sitten halogeeni-apupitkit. Apupitkiä en halua laittaa mitään muuta kuin halogeenia. 2 eri syystä. Toinen on se, että pysyy umpio paremmin lämpimänä. Ja sitten seuraavaksi on se, että tämmöisellä huonoilla lumisadekelillä niin halogeenipoltin menee nätisti tuon lumisatteen läpi, kun tuo valokuvio niin pitkillä niin nousee isommaksi, niin toimii omaa silmän paljon mukavemmin. Mutta eipä siinä. Minä jatkelen tästä matkoa ja teille kaikille niin harkinnan-arvoinen päivitys tämmöiset D1S LED-polttimot. Puotellaan tuolta vielä poikki niin että mitä ne on pelkästään lähivalot. Erittäin miellyttävät omaa silmää. Värisävystä pikku miinus. Muuten 6/5. Ei kat siinä. Oikein mukavata illankellykkää kaikille. Moro!